Matkustatko usein? No vuosittain. Twice, 3 times a month. Joku kertoja vuodessa nyt ainakin. No en kauhean usein. Kerran kuussa. Millaista häiriökäyttäytymistä sä oot havainnut lennoilla? Mä en ole kyllä rehellisesti hirveästi havainnut. Noustaan liian aikaisin penkistä, vaikka niinku turvavyövalo päällä ja sitä rataa, mutta ei sen isompaa. Ja niissä aina silloin tällöin kuulee, mutta ei ole osunut omalle kohdalle. En ole onneksi törmännyt kertaakaan ja toivottavasti en törmääkään. En muuten, mutta pientä semmoista välinpitämättömyyttä ja kiusantekoa. Yhden kerran, siitä on monta vuotta. Minkä tyylinen häiriökäyttäytyminen häiritsisi sua kaikkein eniten? Humaltunut henkilö ja vähän aggressiivisempi. Semmoinen olisi tosi ahdistava itsellä. Älämölö. Huutaminen, meluaminen, ei noudateta sääntöjä. Ollaan humalassa ja sen takia öykkäröidään tai ei noudateta sääntöjä. Noustaan liian aikaisin ylös, kun ollaan laskeuduttu. Juopon möykkääminen. No jos joku juovuksissa rupeaa riehumaan. Miten sä huolehdit sit itse siitä, että lentokentällä ja lentokoneessa pysyy semmoinen turvallinen ilmapiiri ja että kanssamatkustajilla on mukava matkustaa? No mä saavun aina ajoissa paikalle, jotta mulle ei tule kiire ja noudatan sääntöjä. Pidetään hymyhuulilla. No yritän pitää parhaimpani mukaan ohjeesta kiinni ja sillä tavalla noudattaa niitä ja olla ensinnäkin ajallaan. Käyttäydyn niin kuin haluaisin, että muutkin käyttäytyisi mua kohtaan. Noudatan sääntöjä. Jos havaitsee jotain outoa, niin vähän vinkata henkilökunnalle. Huolehdin siitä, että itse käyttäydyn hyvin. Ja mitä sulle tulee mieleen siitä, kun mä sanon, että aseta itsesi lentotilaan? Laitan näitä mobiileja silloin lentotilaan. No mun mielestä mä oon jo lentotilassa. Otetaan tyyny tänne ja ruvetaan nukkumaan. Mä panen kännykän lentotilaan ja itse rentoudun. Otetaan iisisti ja mennään ohjeiden mukaan. Täytyy heittäytyä täysin lentohenkilökunnan osaamisen varaan. Semmoinen rauhallinen meininki. Ei kannata meuhkata. Mä asetan itteni sellaiseen rentoon fiilikseen ja suhtaudun siihen, että kohta mä oon siellä määrän päässä. Nyt mä saan ottaa vaan ihan chillisti ja kohta alkaa loma.